Siellä on joku. Onko noin eloon noin kirvesmiehet? Jaa. Saattaahan ne tietysti senkin tehdä. Ovi meni kiinni. Oh no. Jep. Oh no. Sä oot liikaa pelannut Dark Soulsia, niin... Ai. Ouch. Siinä oli vähän matala. Flippen was smashed. Ei, ei sentään. No niin, mä oon nyt paikalla täällä viivereiden. Joo. Joo, tuu säkin tänne. Mikäs tässä on se hieno? Mä tiedän, jos ette ootte... Jos te ette ole löytänyt jotain. Hyvä. Ouch! Missä se on? Tässä. Ja hieno kerro täällä. Tämä. Aaaa! Mukavaa porukkaa. En tiedä, saiko siitä silleen mitään, vai oliko se vaan silleen loree? Siitä saa loree, joo. Ei muuta, kun sitten lähdetään reissuun. Kaikki kyytii. Kumpi näistä? Pay of Fulux. No ikäviä tommoset. Mä en oo täällä käynyt. Täällä on varaneja taas. Okei, elikäs... Joo, kyllä me taidetaan tästä päästä ylös. Se, joo, molemmat on mukana. Jep. Sitten kohti kaupunkia, joo. Ai mennään tänne kaupunkiin. Joku siellä on dunkku.
Onko se miten pitkä? Mun mielestä se ei ollut hirveän pitkä, mutta tietysti me... Jätetään petrollit johonkin sopivaan kohtaan. Tässä on sitten aikamoinen tiputus. Pitää lähteä, niin... Ai mulla ei ole petrollia. Mä täytyy napata Heidiä jostain. Jees, tästä pitäisi tota noin niin... mennä alas varovasti. Kukaan ei kannata alhaalla. No se onnistuu kyllä aika monelta. Tässä on... Mä oon jo täällä. Just ennen ne hiilin sua. Mut mä en menettänyt yhtään helaa. En minäkään. Noo, ei liiutu sun. Vasemmalle. Tää on pitkä. Joo. Nuotion läpi ja... Vasemmalle kiertäen. Tultiin niinku kivasti takaovesta. Katotaas, joo. The black bar. Apina tulee. Meiltä saa sitten Heidin. Jes. Haluatteko pistää tähän vai? No tää on varmaan hyvä. Tarvitteko makuualustoja? Tässä on. Mulla on tää vegaanivaihtoehto. Joo, joo. Niin meidän pitäis nyt mennä suoraan. Suoraan itään. Ui. Mitä kävi? Toi musta osuu tähän nappaseen. Toi musta noin, ottaa niin, damagea. Musta on jotain damagea vai? Joo, Noxus Gas, okei. Okay. Se on kaasua. Okei, eli kaasua. Komissaario palo. Se kai tulee näistä kasveista, eiks vaan? Joo. Kivetääs tästä vaikka läpi. Black Lotus Flower. Oi. Hei, noita. Ei pysty. Hei, mehän voitais noita tiedätkö kasvattaa, jos ne tekis tollaista efektiä ja käyttää puolustuksessa sitä pohjassa. Missä löysit Black Lotus Flower? No nämä, mitkä mistä tulee näitä kaasuja. Me tehtiin löytö. Mut joo, täällä oli myöskin yksi niistä patsaista jossain. Joo. En muista missä. Se vois raahata tietysti, jos löytyy. Jos haluaa. Sen kanssa ei voi uida. Ja mut sen kanssa menee hyvin hitaasti. Mut se on aarre. Vasen oikeeta ainakin pääsee alas. Löytyykö mitään? Rakennuskuvia. Ei otettu mukaan. Sori, Valerius. Siis, mä nähtävästi tähtään ihan niinku... Miten sattuu tällä. No niin, kuka haluaa mennä Dagonin temppeliin? Me kaikki tietenkin. Varttiaikaa. Kyllä me niin kuin mä sanoin... Vähän käsin lailla ei oo ihan nyt tämä näin lyhyen ajan juttu tää Dagon. No joo, mutta tullaan sit uudestaan. Niin. Kato, sä voit aina kuolla ja sit niinku petrolli. Niitä voitte homein pistää johonkin tähän lähelle tai... Niin, että ei mitään hätää. Tänne voi tulla. Mun mielestä tossa oli bossi nimittäin heti seuraavassa huoneessa, että... Ja siis hei, tässä on varmaan... Sini, mä tiputan sulle teräsnuolia. Onko? No. Siellä on joku... On noin eloon noin kirvesmiehet. Jaa, saattaahan ne tietysti senkin tehdä. Tuolla on tommonen... Okei, nyt se heräs.
Ovi meni kiinni. Jep. Oh no. Sä oot liikaa pelannut Dark Soulsia, niin... Oho, se ei räjähtänyt impactista. Okei. Okay. Tässä onkin mitään näkee teillä. Tää on... Mulla tuli just mieleen, että tuossa oli sanomassa, että tää tulee mieleen just lokaatio Dark Souls 3:sta. Siinä oli tommosia jättiläisiä myös. Se on hyvä. Mitkä tota... lähti juuri avaamaan tollainkin. Okei. Varokaa säteitä. Ouch. No niin, anna tullu. Jotain goldia. Tulee Witch Queen. Wow. Kato, se tuli. Mä en nähnyt. Mäkään en. Todellakaan. Oh no. Otas nyt. Oh no! En mä osu siihen! Mä toivon, et siihen joskus kuvia. Noni! Okei, teillä on aika hyvät aseet. Kiitu Rasmus Quarters Match Mask of the Witch Queen. Se oli aarreita mielestäni. Joo. Tervehdys. Aloe suuppi. Täältä voi löytyä ilmeisesti. Mennäis katsomaan sen, missä se huone on. Joo. Otettiin lemurian tyylit. Joo, vedessä on varmaan jotain. Ouch. Aa. The sorcerer's scroll. Flippen vast smash. Semmonen sorcerer's spell page. What? Siis semmonen... No. Make sense, mitä meillä on, niin siellä basessa. Et jos joku haluaa ryhtyä velhoksi, niin tota... Sillä on sitten sivuja kirjaan. Vedetti se pois jossain vaiheessa. Mun mielestä täällä oli vielä joku paikka, mutta mä en muista miten sinne pääsi. Tarviiks se velhoksi ryhtyminen sen DLC? Mun mielestä ei. Okei. Okay. Kyllä tää nyt tässä. Joo, ellei sitten ollut joku tosi salainen paikka, mikä niinkun aukee jollain ilveellä. Right. Palace of the Witch Queen. Hetkinen. Täältäkö me tultiin? Taisi olla, koska se ovi meni niinku kiinni meidän perässä. Ei ku... Joo, täällä on No, en mä oo varma. Joo, todennäköisesti niinku... Tosiaan niinku täällä on jotain muitakin, mut... Palace of the Witch Queen oli tällainen näin. Hups. Ai tää teleporttaa, kun menee lähelle. Mikä ase sulla on, Sini? Falkata. Ai. Mä oon vähän jäljessä, te ootte jollain superlevelillä. Se on teräsase. Oh my god. joo, siellä
Ainakin siellä pitäisi olla siellä joku tota... Siellä peissä on varmaan tota ainakin joku Hardened Steel Sword tai tämmönen. Mikä mä tiputin sinne. Joo. Jos joo, täytyy kattaa. Nappaat sen ainakin sieltä. Siis Falkata on ihan ok joo. Teräsase, mutta... täältä löytyy rakennusmateriaalia muuten. Täytyy joku bossi kaataa, niin tappaat sieltä aseen sitten. Joo. Täältä löytyy myöskin aariarkku. Se ei varmaan ihan vielä ole tota noin niin... Mut lähetäänkö se tohtoria vastaan? Mä varmaan lopettelen tän. Mä lopettelen vähän tässä raunioon. Mites Sini? Joo. No, joo. Mä ehdin pelaa vielä vähän aikaa. Mennään vaan vastaan. Joo. Joo, mä pääs käyn hakemassa varusta. Roppa Sini. Hello, fellow citizen. Hetkinen. Sini on... Tässä. Joo. Tästä pääsee tonne ylös. Mikä helvet... Mikä tossa? Täällä joku... Eikö täällä on patsas? Täällä on se... Sini, muistatko sen patsaa, mikä me löydettiin? Joo, toi oli just se, mistä mä sanoin, että täällä oli se toinen. Ja sitä mä varmaan yritin... Näyttää... Joo, siis kaksi me ollaan niitä... Tai mä ainakin tiedän kaksi paikkaa. Joo. Eli se on tää ruma patsas, minkä te haluatte. Löysin... Mä löysin tuolta kanssa... Descent of Dragonista sellaisen patsaa, mikä pitäisi viedä sen kirstun viereen. Tässä on sisäänkääntiluola. Tämmönen paikka. Tässä on jotain exilejäkin. Joo. Se on tuolla keskellä. Siellä on temppeli. Niin. Aivan tää. Joo. Joo. Me käytiin täällä Flippenin kanssa. Mä otan vähän glowing coupia mukaan. Joo. Sitä mun mielestä tarvii jossain. Joo. Niissä sukellus... Jossain värissä ja... Lyhdyissä ja... Joo. Millä sä joo, otat sitä? Tällä... niin silläkö tehdään... Steel-siklellä. Niitä pitkäkestoisia lyhdyjä. Joo, toi oli se, jolta mä sain sen 1000 ironia. Se oli silloin tosin nainen. Joo, tässä on tota... Otin mukaan supply materials. Joo. Okei, älä avaa sitä. Joo, sieltä löytyy aina iso kasa. Sitä vaiheessa, kun uutta tukikohtaa perustaa, niin on eri kätsyjä. Hei, tässä on joku press etu. Okei, se oli Sack of Hopes. Okei. Voiko sen ekvipata? Joo, se voi ekvipata. Oho, niin aivan se... Se oikeesti korvaa ton käden. Joo. Okei. Okay. Saako sitä pois? Saa. Saa, hyvä. Vois olla aika killeri, jos ei saisi. Onhan näitä... No. Niin. Onhan näitä peglegejäkin, että... Se on varmaan... Se on merkattu ingredient, eli sitä tarvii johonkin. Torserers kuuluu. Mennään ylös. Joo, siellä oli. Täällä on porukka. Niin, tässä. Ancient Lemurian statue. Täällä... täällä on kans tommonen ruma...
Täällä on muuten ihan hyvä määrä hyvää ruokaa. Joo, niin tässä on, joo. Joo, jep. Tämä patsas. Steel cleaveri. Joo. No okei, löytyy nyt vähän lähempää. Training dummy! Oi, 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 oi. Ja ancient brazier, mitä Sini tilasi aikaisemmin. Joo. Älä ota sitä ihmislihaa, ota sitä. Joo, mä kans katsoin, että herkullista. Ihmislihaa. Raakana. Oi, ei. Jostain leiristä löytyy ypsennettyäkin. Ihmislihaa. Joo. Jos me odotellaan tota Siniä, niin kyllähän mä sellaisenkin voisin poimia. Juu. Missä on patteri? Tuolla. Missä on tuolla? Siis, kadot poispäin tuolta linnasta, niin tossa näkyy ainakin kaksi pentua. Sun suunnassa. Aa, eli tää äiti. Joo. Mikä tilanne Sini? No siis joo, se kaatu. Mä just katson, että pitääks mun käynnistää tää konekin uudestaan vai ei, yritäks mä vaan tulla peliin. Mut joo, kyllä mulla sen verran kestää joka tapauksessa, että menkää eteenpäin. Kyllähän tää vähän välttää suojana. Mikä? Pistin teltan tänne. Tuleeko sulla siitä shelteri? Ei. Mutta noin. Niin no, ei se sitten auta sitä sandstorms. Ei. Joo, mutta tohtorilla oli joku spesiaali, niin... Joo. Onks tää lihat valmiit? Vielä vähän aikaa. Nope. Ois voinu olla. Juu. Oh, hetkinen. Väärä suunta. Mentiin melkein arachnofobia-alueelle. Okei. Okay. Onks Sini käynyt tästä etelään? En oo käynyt. Ja siellä kuuluu lapset läpi. Joo. Joo. Joo, ne tota... Mikäs tää oli? Onks tää termiittikeko? Termiittikeko? Kiveä. Okei. Okay. Stone. Kivikeko. Ai sä ihan derkee ton temppelin viereen pistit sun tukikohtas. Onks toi derkee ton temppeli? Toi mikä tuo ylhäällä. Joo. Joo. Joo, on se. Ja tohtori on ainoastaan niin vieton, että mä uskon ton.
Ai tässä on sulla naapurit. Juu. Lähiöelämää. Ah, tossa mä näinkin. Onks sulla tommonen niinku laituri? Oh. No, sen on vähän niinku tarkoitus olla. Siihen voidaan sitten olla veneellä sitten. Niin, tai no siis siitä tulis tommonen... niin kuin osa. Et siis mä laajennan tota vähän tänne päin ja sitten rakennan siihen tallin. Joo. Antsu vois saattais tykätä, kun tässä on näitä kultapaatteja lähellä, mistä voi sukeltaa, niin... Juu. Aarteita. Ai sulla on tällainen kivinen. Juu. Ja nää pitäis sit siirtää niinku tänne, kun se on valmis. Ja mä sain rappuset toimiin. Joo, kyllä sen saa. Se vaatii vaan tän kulmapalasen. Ja tässä on mun panteri. Joo, hieno panteri. Niin, tästä se syö. Mä ihmettelinkin, että miten tässä on tällainen, mutta tää onkin sen ruokapaikka. Juu. Tässä on sen torttu. Haluatko sä, että mä siirrän nää pilantuneet tonne kompostiin? Joo. Se ei itse asiassa ole sen torttu, vaan kun syö paistetun kananmunan, niin tulee sellainen. Ai jaa. Okei. Eli sä tarvit vielä ruohoa tähän ja jauhettua luuta. Juu. Mut joo, tää on nyt vähän sekasin, kun tää on pikkasen kesken. Joo. Okei, mihin mä voin jättää sulle kamaa? Niin, no. Pitäskö sitten tehdä vaikka arkku? Odotas. Sulla on hevosellekin. Hevosellekin paikka. Mun hahmo siirtyi taas kävelymoodiin. Eiku niin joo, se on Enkumber. Mä teen tänne arkun. Joo. Mites se glowing stickki tehdään? Tai niin, siihen varmaan tarvii jokin. Eikö sulla ole reseptiä? Mistähän tää resepti tuli? Mä voin tehdä sulle tänne muutama. Okei. Okay. Tarvitaan glowing goopia ja sitten yksi bone. Ja mäpäs käyn nopeesti vessissä. Mä niin näen, että tosta terkeet on temppeliltä tehdään hissi, millä pääsee tähän timpan tukikohtaan. Voi olla. Kaikkea sitä naapureita on. Jännästi, meillä on myös valmiit hissit jo. Ne on siellä toisessa pasessa. Joo. Siinä on derkeeton patsassa, timppa on sillä niin, että... Ai, onko se derkeeton temppeli? Niin, toiko on derkeeton temppeli? Joo, toi on derkeetto, toi patsas. Okei, pitäisikö siellä käydä? Jos multa kysytään, joo. Jos siniltä kysytään. Niin, aivan. Mut sä pystyt tosta kiipeämään suoraan sinne temppeliin, eikä sun tarvii miljoonaa tyyppiä tappaa, jotka on siinä tiellä. Aa, niin joo, siitä. Joo, siellä on jono ja... Sille traumoja. Siellä on jono ja sitten me vähän etuntiin jonossa, niin siellä piti tappaa aika monta tyyppiä. Okei. Okay. Mä en sit osaa sitä uimahyppyä. Miten se uimahyppi tehdään? Eli ilmassa painat Alt C. Eli ensiksi hyppäät Space ja Alt C. Ei sitä alttiakaan varmaan tarvitse painaa. Mutta, te haluatte nähdä jotain jännää.
Tuo on tommonen sumunen paikka. Ja se on nimenomaan tästä lounaaseen päin. Tällaiset tarjoaa suojaa. Tää on tämmönen, mihin mahtuu sisällä. Juu. Ja täys shelter. Noniin. Että tämmöisessä mä oon yhden hiekkamyrskin viettänyt. Niin nää on tää Darfarin majoja, mitä löytyy. Big tent, okei. Okay. Ei Darfarin... Saa rakennettua noista... Tai ainakin mä saan artisan teipalasta. Joo. Okei, onks meillä taktiikkaa? No, lyödään niitä kovaa. Suutte enemmän antilittais. Mä mietin, mä varmaan... Mä vaan aika aloitan täältä puusta. Silkwood. Joo. Otetaan tommonen pikkunen ensin. Tuli taistelu. Nyt vähän tökkii. Joo, sama. Joo. Okei, niin siis se tulee. Joo, niin. Se on ruma. Tietysti just täällä Fast Strike. Ja nyt pitää poistua. Melkein kuollu. Ja Sini tappoi sen. Sähän löydät jotain kivaa täältä. Hardened Steel Great Axe, Star Metal Bar, Radium Gem, Steel Fire. Kaikkea kivaa. Tuo Great Axe. Joo. Sini ottaa eka dipsit. No mä voisin kyllä kokeilla tätä asetta. Tää olisi huomattavasti parempi kuin nykyinen. Poison. Noin. Yes. Jee. Yeah. Sain achievementin tosta. Ebonyssilkkiä. Tää on Hardened Steel Hammeri. Kiitostaako? Hei, ota tohtori, se skeleton kiitosta. Mä en tiedä, saako sen kaikilla keinoilla, mutta ainakin siellä sirpillä sai. Joo. Sirpillä, voisi kokeilla cleaveria. Joo, cleaverillä on kans saatu kyllä. Mut toi Joo. meni aika hyvin. Toi äskönen nimittäin. Joo, skeleton. Mm-hmm. Juu, niin meni. Et kuollu kertaakaan. Juu. Se meni vähän suunnitelmallisen. Joo. Mun mielestä niin, tää on... Niin, nyt me justiin päihitettiin sen, nyt tiedettiin mitä odottaa. Joo, tää kirves on ihan hyvä bossin tappoase.